Janova ikää tällä nuorella voimistelijalla vasta 17 vuotta. Ja hän tulee Tallinnasta, on Rohilan valmennettava. Kommentaattorina täällä Anton Laine. Minkälainen voimistelija Jana sinun mielestäsi on? Meillä on ilo seurata nuorta lahjakasta Viron edustajaa, todella ilmeikästä urheilullista. Ja nytten Naru-ohjelmassa tulemme näkemään paljon vaikeita näyttäviä hyppyjä. Siinä vaikea piruettisarja, Attitude piruettista. Näistä pienistä naruun takertumisesta suoritustuomaristo vähentävät 0,20. Siinä harmittavasti heitto jäi vähän lyhyeksi, jonka takia joutui jättämään liikkeitä tekemättä ja keskittymis herpaantui. Näin siis Jana Lukjanova. Täysin ei ollut onnistunut tämä Naru-ohjelma, mutta ilo on kyllä katsella tätä Lukjanovan esiintymistä, sillä hän on hyvin pirteä, iloinen esittäjä. Oli muun muassa maailmanmestaruuskilpailuissa kuukausi sitten 63. ja EM-kilpailuissa kesäkuussa 27. Tekee siis pikkuhiljaa nousua tuonne kansainväliselle tasolle.